Sille se menee parhaiten. Ja ääni tulee ja kamerat käy. Ja vettä paijalle saa. No niin. Vii perhana. Kesä tulee. Mälli valmiina. No niin, tervetuloa Tarinamaailman studioon ja podcastiin numero tai videopodcastiin numero 2. Ja ensimmäisen jakson toivottavasti olette kattonut. Miko Kiminki Racingin Miko kuljettaja oli silloin haastattelussa ja nyt otettiin haastatteluun sitten Miko Kiminki Racingin tallipäällikkö, Mikon isä Marko Kiminki. Tervetuloa tähän Tarinamaailman studion podcastiin. No kiitos Tero. Onko eka kerta podcastissa? On eka kerta ja tuossa justiinsa tänne tullessa, että mä en ole eläessäni edes katsonut yhtään podcastia. Mulla ei ole niinku mitään hajua, mitä tässä tapahtuu. Olen kyllä niinku kuunnellut radiosta autolla ajaessa näitä kästejä autourheilijoilta ja muiltakin. Mutta en ole niinku videona koskaan katsonut. Joo. Et jännä tapahtuma. Joo, Jänskä. Tämä on mulle niin toinen kerta. No niin. Mutta jostakin sitä pitää aloittaa. Juuri näin. Niin kuin sinäkin joskus olet tallipäällikkönä jostakin aloittanut. Mikon poikasi Mikon niin kartingradalle silloin joskus eka kerran vienyt. No joo, se lähti yhden minun asiakkaan kahvikeskustelusta hän aikoi viedä poikansa ajamaan kartinkerhoja. Se houkutteli, että sulla on sama ikäinen poitsu, että Joo. niin, lähtekää tekijä. No hän oli vuoden vanhempi, tai hänelle se poika, ja mä että no 4V, että olisikohan tuo pikkusen pieni, mutta mennään kokeilemaan, että ihan aina minunkin aina pärisevät kiinnostunut, vaikka mulla ei ole niinku itselle mitään moottoriurheilutaustaa. Niin. Ja no joskus olen mekaanikkona ollut jossakin rallihommissa vähän joillekin tutuille, mutta hyvin vähäistä. Niin. Siinä lähdettiin kartinkerhoon ja sitten ajettiin vuosi 2 niillä kerhoautoilla aina joka maanantai-ilta tai joka toinen maanantai käytiin ajamassa siellä. Ja no sitten jossakin vaiheessa, kun ei enää riittänyt ajotunnit niillä kerhoautoilla, että ostetaanko omaa ja ostettiin omaa ja olin ehdoton silloin, että kilpaa ei sitten koskaan ajeta. Niin, se on niinku ihan hullu homma. Siihen menee kaikkien rahat ja kaikki ei ole mitään järkeä. Ja no ajettiin sillä omalla autolla vuosi ja kohta siinä sitten penkalta rupesi huutelemaan muut isät, että tuo poikahan osaa vähän ajaa, että pitäisikö se vie kilpailuihin. Joo. No mentiin sitten semmoisella todella huonolla autolla. Ei minulla ollut minkäännäköistä hajua. Et me on lähdetty niinku oikeasti nollista. Et melkein niinku rautakanki olisi pistetty ja siihen renkaat ja moottorisahan moottori, niin lähdettiin niinku muita vastaan. Siihen aikaan kumminkin oli jo kartinkin niinku ollut Suomessa vuosikymmeniä ja muut oli niinku valovuoden edellä. Ja eikä me pärjätty sillä eka vuonna sillä, mutta kun näin, että pojassa oli silmissä kauhea palo, niin sitten ostettiin seuraavalle kaudelle käytetty auto, mutta vähän parempi ja sitten sekä on pelkkiä podiumsioja ollutkin. Et kyllä kalustollakin on merkitys, ei se tarvitse aina olla se kallein ja paras ja huipu ja muu lahjakkaan kaverin kanssa, mutta se, että ei se voi ihan susi huonokaan olla. Et se on opettanut. Siitä sitä on sitten lähdetty ja tallipäällikkyys muotoutui siitä, kun piti lähteä sitten keräämään niitä yhteistyökumppaneita, että joku tarra saatiin liimattua tai jotakin muuta palveluksia tehtyä, että saatiin ostettua rengassarja tai muuta ja sitten homma kun on kasvanut ralliin, tuli sitten tosiaan kyllä Korkeakosken autolla saatiin niin kuin lajiin päästiin sisään ja hommattiin siitä sitten omassa auto ja sen jälkeen sitten he on ollut mukana, niin kuin silloin rallissa oli aina, lähtivät huoltoon niiden porukoita ja Keinäsen Antti Jussia ja Nousiaisen Joukoa ja sun muita, niin ne oli aina niin keikkaukkoja ja sitten se oikein tinkapaikka tuli ja oltiin lähdössä torstaina, silloin lähdetty ralliin perjantaina. Oltiin lähdössä jotain lauantai-aamu, oltiin lähdössä ja sitten huomattiin, että ei se kakkonen mene päälle Esrailerille ajassa, niin sitten piti soittaa, että tulkaa pikkusen ennakkoon tallille, että vaihdetaan vielä vaihelaatikkoja. Niin se on sitä organisointia tavallaan ollut aina sieltä alusta alkaen, että aina jotakin ja sitten apua ja yhteistyötä. Joo, ja siitä se on pikkuhiljaa kehittynyt, että nyt on niinku rutiini siihen hommaan jo, että mitä se tavallaan niinku se
tallimeininki ja joo. tallipäällikön rooli on, että niin kuin se logistiikka ja muu hoidetaan, Joo. mutta ne voidaan käydä tuossa varmaan vähän Kyllä. myöhemmin läpi. Niin, siis mennään syvemmin siihen tallipäällikön rooliin, mutta tietysti näin aluksi kiinnostaa, että kuka on Marko Kiminkki? No minähän olen 74 syntynyt iisalmelainen kaveri ja penskana tuli mopedilla ajettua pitkin mehtiä, mutta ei sitten ikinä sen kummempaa ja jääautolla rällättyä ja sitten Miko on minun esikoinen, 2001 syntynyt poitsu ja siitä se, no ostin hänelle ennen kuin osasi kävellä, niin tämmöisestä saksalaisesta marketista 79 € muistan makso semmoinen 3-renkainen sähkömopo ja se tuli ihan legendasta tämä kaveri, kun eihän se kun semmoinen ihan taapero, se veti sillä pitkin katua sillä mopolla. Ja ne muistaa vieläkin ne asukkaat, ei asuta enää samalla kylällä, mutta kumminkin. Niin siitä se hullutus vaan lähti. Pojalle mahdollisuuksia. Pojalle mahdollisuuksia, kyllä joo. En elä omia unelmia, niin kuin jotkut sanoo, että no hei, että nythän, ja sekin mä oon nähnyt sen kartinkin puolella ja se on surkea maailma. Että jos lähdetään ajamaan lasta sen takia jonnekin kartingiin tai muuhun, että saadaan Monakosta venepaikka. Niin kuin Vistkari Arttu laulaa hyvin siinä jossakin laulussa. Niin, ja se on todellisuutta, ikävä kyllä. Mutta, miten työelämä? Sä oot yrittäjä. No mä oon yrittäjä, joo. Ja yrittäjähommat. No yrittäjällä on tietysti se vapaus, että pystyy edes vähäisen aikatauluja säätämään. Sinun työkuva on varmaan sellainen, että kisaviikonloppuihin niihin valmistautuminen ja kisaviikonloput onnistuu järjestää. No joo, se on ollut minun etu aina. Se oli silloin Mikon kartinkin aikaankin, kun muut isät joutuu käyttää kesälomaa päivässä ja rukoilemaan niitä pekkaspäiviä sun muut. No okei, ei mulle kukaan niistä päivistä maksa. Mutta se, että minun ei tarvitse rukoilla, vaan mä jään sitten sinne, lähdetään keskiviikkona reissuun ja tili on pienempi, mutta antoisampi elämyksiltä oleva viikonloppu. No tuohan on siis jokaisen isän pitää, on se sitten tyttö tai poika tai lapsia kuinka monta tahansa, niin oltava lapsille luotava mahdollisuuksia ja oltava mukana siinä toiminnassa. Ihan mikä ikinä se harrastus tai tekeminen tai toiminta on tässä tapauksessa. Teillä se on tämä autourheilu muodostunut sellaiseksi ja sitten Samu poika myös niin on samalla lailla mukana touhussa ja tekemisessä. 11-vuotias, eikö? Joo, kyllä, Samu 11. Samu on kanssa siellä touhussa ja tekemisessä mukana ja esimerkiksi helmikuussa niin päästiin minä ja myös minun poika niin Miko Kiminki Racingin yhdistyksen järjestämään ajoharjoittelua tai oikeastaan turvallisen ajon koulutushan se. Joo, pidettiin tämmöinen. Niin siellä pääsi kokemaan sitä. Pääsin muuten Mikon kyytiinkin jäärata-autossa ja oli aika mieletön kokemus, mutta lapsille, minun lapsille, niin ne yhteiset hetket, että se makkaranpaisto on varmaan se kovin juttu. Tällä pohjustuksella kysyn, miten sinä näiden vuosien aikana olet sen isän roolin ja ehkä se tallipäällikön rooli erottanut vai erotetaanko sitä edes? Onko se sitä elämää? Se on elämää. Se on sitä, niin kuin, kun se tulee täältä, niin se on sitä elämää. Ja sitten se vaan niin kuin, tavallaan ajautuu uomissa, että ei me ole tehty hakua tallipäällikön paikasta, vaan se on vaan niin kuin, mä oon luonut itselleen sen roolin, mitä mä teen, että hoidan ne ja yritän katsoa vähän päältä sitä touhua. Ja totta kai kuljettaja vastaa koko aika, kun ikää tulee enemmän, mutta paljon jää ja haluankin olla mukana, ei se siitä kiinni ole. Ja mitä sä kysytkään, en muista enää. Niin, että onko sitä isän ja tallipäällikkön rooli erotusta, erotetaanko sitä toimintaa vai onko se vaan, kuten sanoit, elämää ja semmoista niin kuin yhdessä tekemistä? Kyllä se on yhdessä tekemistä, mutta kyllä totta kai välillä tulee niitä hetkiä, että sitten jos tarvetta on puuttua johonkin, niin sitten mä otan ehkä vähän sitä tallipäällikön roolia, että hei, nyt, tai sanotaan, että se on niin kuin kokonaisuudessa, jos meillä menee härdellis vaikka siellä varikkoteltassa, sitten pitää vaan topata, että hei, nyt ruvetaan miettimään, mitä tehdään, ja yksi päättää se ja mennään sillä. Että
jos menee huutoäänestyshommissa, niin silloin mä niinku otan sen roolin niinku siihen. Mutta taas tämä on meille harrastus, me ollaan työssä käyviä ihmisiä kaikki, niin ei ruveta kellekään niinku tukkapölyä antamaan eikä muuta ja sitten niinku mulla on seuraava vaikka tallipäällikkönä olen niin sanotusti tallipäällikön rooliin kuuluu se logistiikka ja kaikki muu ja vähän budjetointia ja rahan keräämistä, mutta kyllä kuljettaja tekee aina sen viimeisen ratkaisun. Kyllä se on niinku se, että sitten se tekee sen viimeisen ratkaisun, jos vaikka mietitään, että jos on kostea keli ja niin, että kummalla renkaalla lähdetään. Niin sitten niinku mietitään yhdessä, mikä se olisi, katsotaan säätutkia sun muita, kerätä se data, mutta kuljettaja on aina se viimeinen. En ikinä tule sanomaan sitä, että sä lähet sillä renkaalla. Aivan, joo. Et siinä tulee se, että ollaan isänä mukana. Joo. Miten tuo kausi 5 osakilpailua kaudessa tulevalla kaudella sitten niin Mikon kanssa keskusteltiin edellisessä jaksossa siitä, että se lähtee jo tuolla talvella, auto puretaan, käydään läpi omalla tallilla ja valmistaudutaan aika pitkällä prosessilla siihen. Sitten siellä on tietysti yhteistyökumppaneiden hakemiset ja siellä on paljon sellaista juttua. Niin jos käydään lyhyesti läpi se, että miten se koko kausi tavallaan tallipäällikön roolissa on, niin mitä asioita siihen liittyy? No aika pitkälle sä mainitsit tuossa, mutta jos ajatellaan, että kun vaikka viime kausi loppuu, sen jälkeen tehdään analyysiä vähän, että mitä meni vikkaan, mitä meni hyvin, mitä parannettavaa on ja ja yritetään vähän palkita sitten meidän porukkaakin, pidetään ehkä joku saunailta siinä. Niin. Ja tukijoita vähän muistetaan, eli se alkaa siitä. Joo. Ja sitten se tukijoiden, niiden rooli kun on todella iso tässä meidän hommassa, niin sitten yritetään saada sitä jatkumoa sille. Et kyllähän se paljon on sitä rahan perässä juoksemista. Ja sitten se auto on purettu silloin jo kauden jälkeen, tehty osa listaa, mitä siihen pitää tilailla. Meillä tulee osa osista rapakon takkaa Amerikasta, ei ne tule välttämättä seuraavalla viikolla. Eli saadaan niitä osatilauksia sitten ja ruvetaan odottelemaan niitä joulupaketteja ja pääsiäispaketteja, että saataisiin joskus, niin kuin nyt otetaan kytkintä. Joo. Niin niiden hommaaminen ja kuljetuskaluston ylläpito, sen katsastus ja aina jotakin paranneltavaa on niissäkin, että ei se ole pelkkää kilipurin rassaamista, vaan siellä on kaikki se työkalusysteemit piettävä kondiksessa ja teltat piettävä kunnossa ja pestään varikkomatot, ihan ollaan maton pesijänä siellä, että siinä on niinku todella laaja se systeemi ennen kuin lähdetään ensimmäiseen reeniin keväällä. Nyt ollaan vasta siihen päästy. Aivan. Niin, se on ympärivuotista hommaa. Se on yllättävän ympäri. Joo, rallissa oli totta kai vielä tiiviimpää. On tää niinku lunkia hommaa ralliin verrattuna. Joo. Et rallissahan loppui meillä kausi niinku marraskuu jossakin vaiheessa. Sitten oli se tunturi heti tammikuun alussa. Niin siinä ei jäänyt kyllä niinku, siinä ei huilailtu. Et mekin tehtiin parhaillaan sitten joku, että ostettiin Puolasta auto ja tehtiin niinku 1,5 kuukautta aina niinku siviiliautosta kokonaan, niin ei siinä hengähdä yhtään. Tässähän niinku päästään jo, niinku, kyllä me jouluna huilataan 2-3 päivää. Joo. No entäs sitten isossa kuvassa se kaari menee noin. Miten tuollainen kisaviikonloppu? Otetaan nyt vaikka ihan konkreettisesti. No, Pärnun kisaviikonloppu on tietysti ehkä semmoinen isoin valmistautumiseltaan, koska siihen liittyy jo pelkästään se, että sinne nyt ei loputtomasti voi haalata tavaraa mukana ja näin poispäin. Vai voiko? Miten se lähtee? Kuinka monta viikkoa aiemmin vaikka lähdetään no ehkä seuraavan edellisen kisaviikonlopun alustahan sitä lähdetään jo seuraavaan valmistamaan. Kyllä. Mutta annanpa jotakin niin kuin haarukkaa, että miten se noin ajankäytöllisesti menee ennen kuin radalle edes päästään. No se tosiaan kesällä se on vaikka jos sen 3 viikonloppua niin kuin väliä. Joo. Niin se alkaa siitä suoraan kun tullaan kotiin. No ollaan tosi myöhään yleensä sunnuntai maanantai yön välisenä. Se auto on siellä päivän 2 saattaa olla joskus kuorma-autossa. Sitten se puretaan, pestää. Jos tiedetään jo olemassa olevat, niin nämä on ne osat jo tilattu. Koska mehän monesti nähdään, kun auto tulee
tavallaan maaliin, niin meillä on jo silloin, jos me tiedetään jotakin, niin no ne ruksitaan jo saman tien. Ja, mutta käydään se auto niin kuin sillä pikaseen läpi, että hei, et mitä pitäisi hommata. Riittääkö jarrupaloja seuraavaa, jarrulevyjä sun muita. Ja laitetaan niitä taas tilaukseen, ellei niitä hyllyssä ole. Ja sitten se muiden töiden ja kesäkiireiden ohella niin kuin käydään siinä välissä se ajoneuvo läpi ja katsellaan, että onko joku tukija, kuka tankkaa kuorma-autoa ja niin sitten pakataan ja siistitään työkalut ja pakataan kamat sinne ja Virroon kyllä saadaan menemään periaatteessa sama kalusto kuin mitä Suomen kisoihinkin. Joo. Täyttä on, mutta mennään sillä, koska ei sieltä on vaikea lähteä. Kyllä sinne vaan on saatu sopimaan, että kyllä meillä niinku ahasta on kuorma-autosta, mutta joo. Ja totta kai ei voi kaikkeen varautua. Ei meillä niinku koriosia semmoisia, ei meillä sovi, että meillä on sitten lasikutumattoa ja hartsia, että sitten tehdään vaikka paikan päällä ne koriosat, että joo. Ei voi kaikkeen varautua. Joo. Miten noissa kisaviikonlopuissa nyt ajatellaan vaikka, että konepelti jää? Muistelen, että semmoinenkin on käynyt. No. Niin, miten tiimikaverit ja miten kilpailijat ja muut niin osallistuu? Onko siellä sellaista yhteishenkeä, että voi soittaa niin sanotusti kilpailijalle, että konepelti jäi? Kyllä voi. Tästä on ihan oikea kokemuskin ja voi yleensäkin. Meillä on aika hyvä yhteisö, eikä aika vaan on hyvä yhteisö. Joo. Ja kyllä me vaihdetaan niin kuin muiden tallien ja tallipäälliköiden kanssa niin kuin tietoa, osia. Se on niin kuin hienoa, että kaikilla on se sama pyrkimys, että kaikkien kuskit pääsee radalle. Että ei niin kuin pimitetä sitä osaa. Että jos on jollakin, niin me annetaan toiselle ja me saadaan joiltakin sitten osia, että niin jotakin pitkää jutussa olleita kavereita, kun lähtemään Pasiin, niin siltä saadaan hyvää vinkkiä ja sitten joku jarruvalo katkaisija tai muu, niin sieltä se vaan kuorma-autostaan kaivaa se, että päästään niin kuin radalle. Että kun ei kaikkea, sehän pitäisi olla toinen auto mukana, jos mennään sitä ihan kaikkeen varautus. Aivan. Mutta jokaisella on vähän jotakin, niin kyllä me aina on saatu ne autot niin kuin yleensä viivalle kaikille. Totta kai joku moottorihan ei varamoottorit ole kellään. Mutta Mutta on siellä osalla vaihelaatikkoja ja muita ja siihen meidänkin pitäisi panostaa koko ajan, että me saataisiin niinku enemmän sitä kalustoa niinku mukaan. Ja se käytännössä siis tavoitteena on mahdollistaa kaikille mahdollisimman hyvä kilpailu. Kyllä. Sen takia kai sitä niinku just näin. Jaetaan sitä. Kyllä, koska se kilpailemaan sinne mennään ja vaikka kilpaillaan, mutta pitää olla niinku terve järki päässä. Kuka sillä haluaa yksi ajaa, vaan pitää sinne saada kaikki kaverit mukaan. Totta. Ja siitä muodostuu ne kilpailut. Ja tämä konepelti-episodi, se oli ihan huippu tässä. No joo, siitä oli vähän alkuun, että sitä ei kyllä koskaan kerrota kellekään, mutta ei tätä varmaan moni kuuntele. Toivottavasti joo. Botnian ringille oltiin menossa ja me Puuhapeten kanssa siinä sitten kasattiin. Mekaanikko, joo, Kelavuoren Petri Puuha. Niin se oli keskiviikkopäivä ja hänellä oli kesälomapäivä ja mulla oli sitten joku pakkaspäivä. Joo. Ja me niin oltiin hyvissä ajon liikenteessä. Me pannaan päivällä kaikki timmiin, kasataan auto kaikessa rauhassa niin kuin kuorma-auton kyytiin ja ei ole kerrankaan kiire mihinkään. Mikko pääsee 6 töistä, se on 6:30 aikaa meidän pihamaalla. Siitä oli plääni lähteä 6:30 starttaa kuormuri kohti Seinäjokea. Joo. Ja me vitsailtiin, kun se auto oli vielä tallissa ja konepelti oli minun firman semmoisen nyrkkikoneen päällä siinä. Se oli aika korkea, pari metriä korkealla se konepelti. Ajattele, kun tuo jäisi tuo. Ja naurettiin. Ja siis sillä... Niin, naurettiin sille idealle, että miten hiton tyhmää olisi semmoinen. Kuinka käy? Miehet pistää kaikessa rauhassa auton kyytiin, kaikki pakataan kamat sinne ja huomataan jonkun verran, olisiko, missä oltiin menossa. Mutta huomattavasti ennen Seinäjokea kumminkin, että oli joku 3 vartin varoitusaika seinäjokelaiselle kaverille, että sillä tiedettiin, että sillä on konepelti tuolla puttepunkarilla. Joo. Ja sitten mulla vaan kuorma-autossa välähti pää, että missäs kohin me pantiin se pelti siihen päälle siihen autoon. Ja
Sitten meillä kuorma-autossa on se matkustamo ja siellä oli se mekaanikko sitten istumassa iltaunillaan siellä. Joo. Ja minä soitin varovasti, että laitoithan sen konepelin siihen paikoille, kun muistin, että en minä sitä itse laittanut. Ja sekin oli hiljaa siellä ja mä arvasin, että joo, ei tainnut laittaa muuten, puuhakaa sitä. Ja sitten oli vähän aikaa hiljasta ja ennen kuin alkoi sen noituminen ja pysähyttiin siihen tien varteen ja mietittiin sitten kuumeisesti, että no lähdettekö hakemaan, ajetako kuormurilla monta tuntia takaisinpäin ja haetaan se pelti sieltä. Ok, olisi keritty, kun olisi ajettu niin kuin koko yö, niin olisi keritty takaisin. Joo. Sitten no ei se ole kyllä taloudellisesti järkevää ja kaikki väsyy painaa ja sitten mietittiin jo rahtiyhtiöitäkin, että kelle soitetaan niin. Että jonkun kyyvissä, että odotellaan sitä peltiä. Mutta sitten tuli mieleen tämä meidän kilpakumppani, mikä piti viime vuonna välivuotta niin Antti. Ja mä ajattelin, no onhan se sillä konepelti. Ja käytiin yöllä, oltiin hänellä on joskus 1:30 aikaa yöllä kylässä. Niin saatiin konepelti viikonlopussa ja ajettiin sillä pellillä sitten. Niin, eikä itse palautettukaan, hänellä oli 2 niitä, niin ostin sen pellin, mutta aika hauska. Joo, hauskaa, mutta sanotaan, että hauskuus oli kaukana siinä vaiheessa, kun tajus se homma, niin kyllä sitä tunti itsensä kyllä todella viisaksi. Joo, ja kun vielä menee vitsailemaan tuolla. Joo, se on sitä on mietitty se talven aikana, että miten voi olla ihminen. Niin. No, mutta nämä on hyviä muistoja. Silloin kun käy jotakin sellaista, niin silloin muistaa sitten. Joo. No sitten on saavuttu sinne yleensä yöllä ja torstai, riippuen vähän kohteesta, niin siellä on sitten niinku treenipäivä. Niin miten nyt tallipäällikkönä, sehän on luonnollista, että kuskille treenaaminen niinku aina kun pääsee ajamaan, niin on erittäin tärkeää. Mutta mikä se perjantain merkitys niinku tiimille, mekaanikolle, tallipäällikölle on? Se on tosi iso. Eli silloinhan tehdään pohja sille lauantai ja sunnuntai. Kun meillähän on kun puhutaan kilpailuviikonlopusta, niin silloinhan ajetaan se 2-3 kisaa lähtöä. Joo. Sen viikonlopun aikaa, että sehän muodostuu siitä. Eli ajetaan tavallaan 3 kilpailua sen viikonlopun aikaa. Joo. Ja perjantai-iltana aika-aju. Ja silloin perjantaina se pitää hakea se auto niihin säätöisiin, että milloin se on hyvä, koska silloin ajetaan perjantai-iltana aika-aju. Autohan pitää olla ihan tiimissä. Silloin pitää huolta, että ensinnäkin sinne aika-ajuun varmasti päästään, että se auto pysyy kondiksessa. Ja sitten se, että sieltä ne haetaan ne viimeiset kympät ja satkut niistä mutkista sitten, kun se kuski antaa palautetta, niin yritetään säätää sitä autoa niin kuin siihen malliin, että päästäisiin aina vaan kovempaa. Niin silloinhan se luodaan se pohja. Mutta samalla on huolehdittava myös siitä kaikesta sitten taas itse taustalla, että meillä on huomisessa ruokaa jääkaapissa ja meillä on vissyä. Kaikki muistaa juoda vissyä tarpeeseen, että ei tule mitään näistä hukkahommia sun muita. Kyllä se se on tärkeä päivä. Sitä ei saa missata. Joo. Silloin tehdään aika pitkälle se pohja. Ja toivotaan, että sitten lauantai sunnuntai nautitaan sitä hyvin tehdystä pohjatyöstä. No, niin kuin edellisessä teidän Mikko ja sinun keskustelussa kävi ilmi, että näitä vehkeitä rassataan silti aina. Mutta se, että se on sitä normaalirassaamista. Kyllä. Se on eri juttu. Eli periaatteessa checklistillä. Checklistillä, kyllä. Eli se on käytetään huoltoa tehdään. Ei säädetä enää, vaan huolletaan. Niin. Totta kai kelit muuttuu. Ynnä muut. Niin, sitten tietysti ainahan yritetään parempaa ja parempaa. No entäs sitten, kun siellä on Mikko käynyt radalla, vetänyt se testilenkit, ajanut ja näin poispäin, tulee takaisin varikolle, nousee autosta. Yleensähän teidän kokemuksesta, että te yleensä te kohtaatte siinä niin kuin heti, käytte keskustelun säädöistä ja näin poispäin. Niin mistä te yleensä keskustelette? No ihan auton käyttäytymisestä. Joo. Ei mua kiinnosta se, että oliko siellä autossa kuuma tai kylmä. Miten se, puskeeko se, mitä se tekee se auto, missä on osa-alueita, missä kuljettaja kokee, että nyt mennään huonompaan suuntaan, mentiinkö jossakin parempaan suuntaan. Sitten mietitään kuskin kanssa niitä ratkaisuja, 200 yleensä. Ja totta kai nyt mekaanikot, kun on ollut pitkään, tai melkein kauan kun me on takamaralla ajettu, niin varsinkin Mikko,
Niskasen Mikko on ollut niin ihan alusta asti Camaro-hommassa mukana, niin onhan se silmää tullut, että se näkee sekin, että mitä se auto niin tekee mutkassa. Joo. Että kyllä se niin kehittyy, vaikka me ollaan tosiaan lähdetty niin tyhjistä kuin joka ikinen jätkä tähän hommaan, mutta kyllä tietysti tyhmäkin mies oppii niin pikkuhiljaa. Tarkoitan itteeni sillä. Ja niin käydään sitä ja sitten oletetaan, että mennään parempaan suuntaan. Ei mennä aina. Välillä se menee se säätö väärään suuntaan. Mutta sitten otetaan taas, sitten on löydetty, minne ei mennä. Joo. Nyt kun on niin kuin Mikon kanssa sen 20 vuotta olette tehnyt rallissa ja kartingissa ja kaikissa nuissa jutuissa sitä, niin minkälainen Miko on niin kuin sinun näkökulmasta palautteen antaja siitä autosta? Onko se... No tuopa oli... Siis kyllähän se palautteen antaa. En minä tiedä, voisiko se olla parempi, kun eihän mä ole toiminut muiden kisakuskien kanssa. Mulla on hankalaa tuohon vastata niin kuin vertailua, että okei, jos olisi joku formula lähti mikä ikäsäännön, se varmaan sanoisi tik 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 ja passa ja se. Mutta sehän tulee taas kokemuksen kautta. Että kyllä mä oon niinku kokenut. Kyllä se kartingissakin, niin kyllä me niinku juteltiin aina keskenään. Ja sitten totta kai mä näen naamasta sitten heti, jos se tulee ja on mennyt niinku kaikki vähän päin rinkkalaa. Niin en mä sitten mene heti kysymään välttämättä, vaan mä annan rauhoittua sen tilanteen. Ja sitten lähdetään kyselemään. Aivan. Että mitä tehdään. Että tilanneherkkyyttä vaatii. Kyllä se, mutta sehän tulee taas sitten, kun ollaan niin paljon vietetty aikaa keskenämme tuolla varikolla, niin kyllähän niin kuin Mikokin sanoo mulle välillä, että mene syömään. Aivan. Että kyllä se näkee minun naamasta silloin, kun verensokerit on. Niin, aivan, joo. Minä veikkaan, että tiimikin näkee välillä. Tiimi näkee, joo. Ja minä pyydän kyllä anteeksi viime kesää tiimiltä, että mulla oli viime kesä kyllä kovaa. Ja... En minä muista kyllä tuommoista mitään, mutta hauskaa on. Tämähän ei ole vakavaa. Molemmat olette nyt haastatteluissa puhuneet, että tämä on hyvä harrastus, mutta itse kun on tullut tällaisena ihan täysin ulkopuolisena, ei mitenkään autoista innostuneena toimintaan mukaan, niin minä nautin siitä, että sitä harrastusta viiään niin ammattitaitoisesti eteenpäin, että minä en edelleenkään sitä ajatusta osta, että tämä on sellaista kivaa harrastusta. Se on hyvin ammattimaista toimintaa ja ennen kaikkea kymmenyksistä puhutaan koko ajan. Mennään tähän tekniikkaan vielä. Kun Miko antaa palautetta perjantain treeneissä ja sitten te käytte mekaanikkojen kanssa niin kuin läpi sitä, että mitä testataan seuraavaksi, niin minkälaiset ne normaalit tai semmoiset niin kuin testisäädöt on? Mitä siellä säädetään? Minä en tiedä. No meillähän on niinku se yksi tyyppi auto kun on, niin meillä on rajattu sekin, mitä me saadaan sinne niinku tehdä. Joo. Että iskuvaimentajia me ei saa purkaa ja simmata sun muuta, vaan ne on niinku kaikilla samat. Että käytännössä siellä vaan niinku joustuksesta tai iskarista säädetään, että kuinka nopeasti se tulee auki tai menee kiinni ja jousipaineella saadaan sitä auton korkeutta kautta jääkkyyttä säädettyä. Ja kallistuksen vakaajilla on pikkasen meillä jääkkyys eri versioita, että saadaan niin sillä sitä auto kulumaan muutettua. Ja totta kai sitten ihan perus auraus, haritus, kampperi, kaster, säädöt ja kartaanin kulumien. Että kyllähän sitten niin yllättävän paljon säätöjä löytyy. Niin niitä hakemalla se vaan haetaan. On meillä niin perussetappi jo niin aika lähellä, että ei meidän tarvitse niin ihan äärilaista äärilaittaa enää pyöritellä niitä. Mutta kun haetaan sitä kymppejä tai satkuja, niin kyllä se vaan sitä viimeistä hierotaan. Ja sitten se, kun ei se kelikään ei pysy koko aika samana, vaan se saattaa. Tässähän on niin pahin skenaario se, että torstai perjantai sattaa kaatamalla, lauantai aamuna on täysin kuiva keli tai toisinpäin. Aivan. Niin sillä torstain perjantain säätämisellä reenillä ei ole minkäännäköistä merkitystä koko kisaviikon loppuun. Mutta silloin meillä pitää olla se pikku vihko siellä tai se Exceli, missä me tiedetään, että hei, viime vuonna oli siellä ja siellä vähän tämmöinen keli, asfaltin lämpötila oli se, että laitettaisiko ne säävät, niin mennään sinne, niin ei olla ihan metässä.
Aivan. Ei välttämättä olla ihanteellisessa tilanteessa, mutta ei ne ole muutkaan siinä vaiheessa. Niin, tietysti. Siis se data on pelkästään sitäkin, että sitä dokumentoidaan sitä aiempien kausien tietoa ja siitä saadaan jotakin pohjatietoa, että Kyllä. minne. Aivan, ja sehän niin on sitä vuosia, mutta meilläkin se on ollut vähän lapsen kengissä kieltämättä se datan kerääminen. Joo. Että liian vähän sitä tulee kerättyä, että sitä insinöörityötä pitäisi niin vielä parantaa niin sanotusti. Noissa äärisääjutuissa niin semmoinen varmasti on niin kuin auttaa aika huomattavasti. Auttaa, joo. Sitten tuli mieleen, Mikon kanssa puhuttiin viimeksi niin siitä renkaasta ja nyt tulee uusi rengas ja ei siitä sen enempää, mutta siellä aina viuhutaan joka välissä rengaspainemittarin kanssa, niin mikä juttu se on? No se on se tärkeä juttu tuolla oikeastaan, että sillä saadaan mokattua vaikka se maailman paras auto väärällä rengaspainella, koska autolla kun ajetaan, niin rengaspaine nousee, tai niin kuin paine ja renkaan lämpö nousee, niin se vaikuttaa siihen renkaan pitämiseen ja kulumiseen ynnä muun, koska meidän pitää huolista myös sitä renkaasta, että me saadaan kestämään se koko viikonloppu. Että ei voi ottaa äärimmäisyyksiä ja se on muutenkin se on vähän tarkka ajettava ja se ajotyylikin pitää jopa välillä niin kuin kuljettajan keskittyä myös sen renkaan eholla. Joo. Ja mutta se rengaspaine ja se keli, asfaltin pinta, ne on täysin naimisissa keskenään. Ja sitä säädetään, että semmoista yhtä ainutta rengaspainetta ei ole olemassakaan. Ja se 4 rengasta kun on autossa, niin se ei välttämättä ole aina joka renkaassa edes sama paine, vaan sitten kun ollaan tarpeeksi paljon käännetään toiseen suuntaan, niin siellä on eri paineita tai siellä on nopeita mutkia, hitaita mutkia, jarrutuspaikoista ynnä muista johtuen, niin se on melkoista hommaa ja voit uskoa, että sitä on kantapään kautta, mutta siellä on se meidän kartingitausta, että se on vähän niin kuin onnes niin kuin opettanut sieltä. Kartingi on hyvä niin kuin semmoinen perusasioiden säätökerho. Miskä sä sanois? Koulu eikä kerho. Koulu. Niin. Joo. No, rengasasioista aina helppo siirtyä, kun renkaat kuluu ja niitä täytyy aina uusia saada, niin yhteistyökumppanuuksiin. Sulla on niinku tallipäällikkönä tiimivedettävänä, sieltä löytyy kumppanit jo tiimistä ja sitten tietysti niin auton ylläpitoon tai kehittämiseen oikeastaan, niin sinne tarvitaan niitä yhteistyökumppaneita, sponsoreita, tällaisia asioita, että saadaan yksinkertaisesti kisakausi vedettyä kunnialla läpi ja siihen liittyy sponsorin vastike ja yhteistyö, niin miten sinä näet tällaisen niin kuin tänä vuonna esimerkiksi tulevalla kaudella niin tämän yhteistyön merkityksen tässä Mikko Kiminkin Racingissä ja yhteistyökumppaneiden kanssa? No se on ollut aina haastavaa ja mehän ajettaisiin jossakin maailmalla, jos me olisi niin kuin helppoa se sponsoreiden saaminen. Ja tietysti eikö ole osattu ajatella liian isosti tai niin tarpeeksi isosti sitä hommaa tai muuta, että on niin kuin pidetty tämä harrastelinja, joskus ehkä liikaakin. Ja mutta tänä vuonna nyt on pakko sanoa, että jos tätä on hommaa harrastettu nyt toistakymmentä vuotta ja enemmän ja vähemmän tosissaan, niin nyt on oikeasti kyllä niin kuin, on aika haastava rintama. Niin kuin, on meillä onneksi pysynyt uskollisia tukijoita mukana, mutta osalla yksinkertaisesti on tällä hetkellä ikävä kyllä työtilanne sen verran huono, että ei niitä rengassarjoja ihan nyt niin vaan maksellakaan, koska ne on kalliita. Ja ne on isoja rahoja ja jokainen ymmärtää, että ei niitä 1500 euron rengassarjoja kenenkään omilla normaalissa työssä käyvällä kaverilla, vaikka mäkin on toiminimiyrittäjä, eli vaikka kuinka olisi se yrittäjänimi siellä, niin ei ne ansiot ole niin kuin normaalia ihmistä, mikä on tehastyössä tai muussa, ne sen kummemmat. Niin jokainen tietää, että ei niillä niin kuin joka viikon lopulle osta 1500 renkaat. Kyllä ne tukijoita tarvitaan. Yritetään saada koko aika lisää. Ei nyt lähdetä hattukoossa kerjäämään ovelta ovelle. En ole sen tyylinen ihminen.
Mutta sitten yritetään saada niitä pitkäaikaisia kumppaneita siihen mukaan ja yritetään saada sitten myös vastapalvelusta heille. Onko se näkyvyyttä, onko se messutapahtuma, ajotapahtuma, mitä se nyt sitten onkaan. Mutta ne on taas sopimusluonteisia juttuja. Että, niin helpoinhan me ottaa joku testamentti, pikkunenkin mehtätila vastaan ja silitellä se, kyllä me hoidetaan se. Mutta kun se asia ei ole ihan niin helppoa. Mutta koko aika tehdään siinä töitä. Joo. Ja sinällään tässähän on vielä se, että nyt kun V8 Thunderiin siirryitte, niin siis menestystä on ollut alusta alkaen ja on hopeaa viime vuodelta ja kultaa odotellaan. Edelleenkään en sitä maailmaa niin kuin halua maalata, kun vähän taikauskoa on, että tässä kultajahdissa ollaan, mutta sehän auttaa tietysti, että on osaava, menestyvä kuljettaja, on itseään näkyväksi tekevä tiimi, on se sitten sosiaalisessa mediassa tai YouTubessa tai muualla vastaavassa, niin ja näkyvyys yleensäkin kisaviikonlopuissa, siellä on Flying Thing TVtä ja siellä on valtavia katselijamääriä ja näin poispäin, että tavallaan sellaista vastikettahan löytyy tiimiltä, mutta kokonaisvaltaisesti niin kuin sponsoriyhteistyö vähän taitaa kaikessa urheilussa olla nyt tiukalla. Juu, eihän tämä niin kuin meidän problema ole niin kuin pelkästään. Ja kyllä minusta meidän tiimi ollaan tehty, niin kuin, kiitos haastattelija, eli niin kyllähän tarinamaailmalla on ollut tosi rooli tässä hommassa. Me on saatu sitä näkyvyyttä tosi hyvin ja kyllä mä väitän, että esimerkiksi meidänkin sarjasta, puhutaan koko sarjasta, niin kyllä meidän tiimi tekee sen parhaan ja kovimman työn niin kuin siinä media-hommassa, että meiltä tulee joka jakso tai joka kisasta tulee YouTubeen koosteet. Ei taida monella tulla. Ja siellä on rivissä kaikki. Samoin me voidaan yrityksille tarjota heille näkyvyyspakettia. Tullaan Mikon kanssa paikan päälle ja hän esittelee vaikka yrityksen tekemän, mikä se vaikka hirsimökkiä valmista se firma, niin me voidaan tulla esittelemään se, että mennä heidän messuilleen sun muulle, tuoda autopaikalle ynnä muuta. Niin kyllähän niin kuin mahdollisuuksia on ja niin kuin halutaankin tehdä. Niin totta kai on semmoisiakin joskus ollut tukijoita, että ette liimaa missään nimessä tarraa siihen auton kylkeen, että tuossa on bensarahaa, mutta älkää vaan mainitsiko missään. Eivät halua sitä, että on kaikki pyytämässä ja se käy. Sitä kunnioitetaan. Kyllä. Ymmärrän. Sehän on yrityskohtaista yhteistyötä ja se tehdään se suunnitelma aina sinne heidän kanssaan yhteisesti. Kyllä. Kukaan mitäkin haluaa. Ja sen on huomannut teidän tiimissä, että tallipäällikkö tietysti jo pitkällä historialla osaa myös sen vastikkeen tuoda siihen yhteistyökumppanille. Eli on se sitten tuo hyvä esimerkki, vaikka se auto sinne yrityksen tapahtuman näytille tai sen ympärille rakennettu video tai muu vastaava, niin kannattaa ehkä sponsorointia, jos potentiaalisia katselijoita on, niin miettiä myös siitä näkökulmasta, että hei, mitäs me haluttaisiin kuljettajalta, tiimiltä, ehkä autot ja näin poispäin, ja miten me voitaisiin neuvotella se tiimin kanssa, että saadaan se näkyvyys tai että monesti ajatellaan sponsorointia sillä lailla, että ja niinhän se tietysti menee, että hattukourassa mennään pyytämään ja sitten tarjotaan jotakin. Mutta kun sehän on dialogi. Pitkät hyvät sponsorointisuhteethan syntyy siitä, että se on vuorovaikutteista ja siellä on pidemmän ajan suunnittelua ja muuta vastaavaa. Kyllä. Kuten sanoit, että siellä voi olla myös niitä, jotka sanoo, että ei tarvitse mitään, että he haluaa olla tukemassa. Ehkä hän on sydämeltään rataa ihmisiä. Kyllä, juuri näin. Mutta tavallaan niin kuin haastaisi tässä niin kuin potentiaalisia yhteistyökumppaneita myös ajattelemaan sille, että miten se meidän markkinointiin tai muuhun voidaan yhdistää ja miten me voidaan hyötyä ja sen jälkeen puhua rahasta. Kyllä jos Tarinamaailman minun firma haluaa teidät
toimistoni pihalle Mikon seisomaan ydinsukellusveneen päällä siellä ja vilkuttamaan, niin varmasti onnistuu, mutta se saattaisi olla minulle aika kallista. Mutta kai sekin olisi neuvoteltavissa. Kaikki on neuvoteltavissa, Niin. kyllä. Ja kyllä meillä on ollut monesti niin kuin joihinkin niin kuin, ollut niin kuin, tavallaan niin kuin, valmiita ideoita, että on tarjottu, että no tässä on tämmöinen näin ja Kyllä. mennään ja tehdään markkinointiyhteistyötä, käy niin kuin brändi hyvin niin kuin yhteen. Meillä on kumminkin jotakin moraalisia arvoja, että me ei lähdetä ihan, ihan mihin tahansa ei lähdetä. Ja sitten me kunnioitetaan niin kuin nykyisiä tukijoita, että ei me oteta heidän kilpailijoita millään rahalla. Aivan. Jos siihen on joku niin kuin lähtenyt meidän mukaan, niin saa tarjota ihan raassa. Me pidetään niin kuin se, että niitä pitää kunnioittaa, ketkä on meidän mukaan joskus lähtenyt. Ja kyllä meitä saa käyttää niin sanotusti hyväkseen siinä silloin. Niin kuin, Kyllä. Se on tavallaan niin kuin olisikin harmi, että me tehtäisiin vaikka videoita ja kaikkea tapahtumaa ja sitten niitä ei ikinä julkaistaisi tai niitä ei niin kuin käytettäisi mihinkään. Niin. Miksi sitä edes tehdä sitten? Niinpä. No. Kyllä tuo lojaalisuusjuttu, että jos on pitkän ajan kumppanuuksia ja heidän kanssa yhteistyötä tehdään, sehän jos mikä on aitoa yhteistyötä ja erittäin arvokasta. Kyllä. Ja se niin kuin jotenkin, se on niin, että sillä kumppanuudella voidaan saada se yksi lisää treenipäivä aikaiseksi, joka voi johtaa siihen, että pisteiden kärjessä ollaan kauden päätteeksi. Kyllä. Mutta se on mielenkiintoista, se on ihan oma aiheensa tuo koko kumppanuusjuttu siinä mielessä, että sitä olisi mukava pyöritellä jopa siten, että olisi kumppanit paikalla keskustelemassa. Se olisi kyllä kiva, joo. Ja kyllähän niin varmaan niin olisi ihan tarpeenkin välillä saada niin kumppaneilta ihan suoraa palautettakin. Kyllä. Koska välillähän menee äkkiä itsellekin laput silmille, että sitä voi jotakin kumppania pitää vaikka liian itsestään selvänä, että no sehän lähtee, kun se oli viime vuonnakin. Eihän se niin mene. Kyllähän sitä niin kuin pitää kehittää sitä omaa tekemistä koko aika ja ottaa ne risut ja ruusut vastaan, niin kuin mitä sieltä tuleekin. Ja kyllä niin kuin tänäkin vuonna niin on tilanne se, että ei meillä ole koko vuoden budjettia täällä. Että nyt ei puhuta reenipäivistä, vaan puhutaan kisapäivistä. Että sieltä puuttuu vielä meillä kisapäiviäkin. Maailman tilanne on kova ja mä ymmärrän se, että kyllä niin kuin yrittäjänä nyt niin kuin itsekin, että kyllähän tämä on niin kuin kova aika. Kyllä. Mutta näistä vaan pitää päästä yli ja noi herrat isot on tuolla keksinyt ruveta pyssyleikkejä touhuamaan, niin eihän me sieltä täältä mahda mitään. Mutta elämä jatkuu silti ja pitää olla välillä muutakin miettimistä ihmisille. Kyllä. Tämä hyvin oikeastaan sattuu. Mulla muistiinpanoissa on, että kausi 2026 ja tulevaisuus. Mikä on tallipäällikön visio tulevasta? Otetaan ensin tämä tuleva kausi. Mikä on 3 odotusarvoa, mitä sinä erityisesti odotat? Minä vastaan sinun puolesta. Mä tiedän, Kymi-ringi on varmasti yksi, mutta saat vastata. Se on haastavin ja se on mielenkiintoinen se Kymi-ringi. Joo, ehdottomasti. Ja toivottavasti päästään siihen etappiin. Se on viimeinen niin kuin meidän FRC-sarja kilpailuviikonloppu. Ja itse toivon vaan, että saadaan, kyllä kuski hoitaa hommansa. Että saadaan vaan niin kuin auto pysymään kunnossa ja päästään kisapaikoille turvallisesti. Kukaan ei telo itteensä. Saadaan homma hoidettua kunnolla ja saadaan piettyä, jos meillä tulee. Meillähän niin kuin on yhteistyökumppaneita vielä palatakseni tullut aina sitten niin kuin tuonne kisapaikalle. Me yritetään aina joku porukka kestittää siinä samalla. Niin saadaan piettyä ne kansan niin kuin tapahtumat hyvänä. Niin. Siinä on ehkä minun tavoitteet. Se mitalin väri tai muu, niin ei ole oikeastaan, se ei välttämättä ole minun tavoite, se on kuljettajan tavoite. Ja minä pyrin tukemaan sen, että se kuljettajan tavoite täyttyisi minun osalta. Aivan. Mutta moottoriuudessa voi sattua mitä vaan. Että ne rallivuodet opettanut, että kaikki voi mennä niin päin vihkoon, että ei ole mitään rajaa. Siinä tavoitteet. Ollaan kaikki vielä siellä varikolla ystäviä loppukaudesta ja silti ajettu, ei kirjaimellisesti, mutta verissä päin kilpaa.
Niin. Hyvin sanottu, että yhteisesti ilon kautta, mutta verissä päin kilpaa. Tiivistäpä tähän loppuun vielä, niin miten sinä näet, kun on kokemusta tuolta rallista ja rata-autoilusta ja muusta, niin mikä on tavallaan suomalaisen rata-autoilun tila tällä hetkellä? No, voisi se varmaan parempikin olla, mutta ollaan menossa oikeaan suuntaan. Ehkä vähän niin kuin tuo driftingi söi tässä niin kuin rata-autoilun jonkun verran niin kuin hohdokkuutta. Sehän on näyttävä laji. Mutta ne on eri viikonloppuja ne ja eri juttuja. Mutta niin kyllä meillä on nyt Vilantarin Tonihan tuli nyt AKK-johtoon ja on niin kuin ratakettu viimeisen päälle. Niin eihän ne yhden miehen souta ole, mutta toivon, että Vilantari pystyy pistämään siihen niin kuin hyvin puita uuniin. Ja käsittääkseni kuulin huhuja, että siinä on nyt mediatuotantoa tullut sarjalle isommilla käsillä, eli saadaan näkyvyyttä itse sarja. En tiedä minkälaisia lähetyksiä siitä tulee, ei mulla semmoista ole virallista tietoa, mutta se on vaan kuullut huhuja, että sitä nyt olisi tulossa reilusti parempaan päin se. Ja ruotsalaiset on tulossa Alastaron kilpailuun ajamaan Veikasi Tanneria, sieltä tulee luultavasti joku 10-15 Veikasi Tanneria tulee Ruotsista ajamaan meidän luokkaa. Ensimmäiseen viikonloppuun päästään Ruotsi-Suomi ottelu vetämään. Se on hauska, mutta tavallaan vähän pelottavakin. Eli siellähän voi myös tapahtua ihan mitä vaan. Mutta siinä luo omat haasteet, mutta on niin näkyvää juttua ja saadaan vähän ja on meitäkin kututtu sinne Ruotsiin ajamaan sitten niin kuin syksyllä. Mutta saadaan nyt ensin tämä meidän kausibudjetti kassaan ja autot ehjänä, niin katsotaan sitä syksyllä. Joo. Niin. Mutta ellei tuommoisia uusia avauksia tulee, niin tuohan on vaan hyvä sarjalle. Kyllä on hyvä sarja, joo. Hyvä sarja ja kyllä se niinku eteenpäin on menossa. Ja GT-luokkahan on nyt niinku, se on kasvamassa voimalla. Että siellä on niinku monennäköistä häkkyrää, että siellä on 300 000 Porsche ja siellä on 10 tonni jotakin itse viriteltyä häksätintä siellä samassa ja niin kuin pitää olla. Mutta se tuo niin kuin osallistujia ja elämää kisapaikalle ja toivotaan, että vähän saavat markkinointiinkin myllyä, että saataisiin löytää sitä yleisöä entistä enemmän paikan päälle, että kyllähän näistäkin kuulijoista, jos joku on, niin tulkaa moikkaamaan. Meilläkin on aina teltta auki, ei meillä ole teltassa sivuseiniä, ei mitään paikalla. Meillä kyllä saa tulla juttelemaan ja meillä lapset on aina käynyt istua autossa ja pyritty vähän, meillä on semmoinen luuranko siellä jakamassa karkkia lapsille sun, mutta kyllä me yritetään pitää sillä niin kuin show pystyssä. Kyllä. Hyvä. Tätä keskustelua voisi jatkaa vaikka kuinka paljon. Tässä olisi monta monituista asiaa, mitä voitaisiin vielä pyöritellä, mutta ehkä me jatkamme ensi kerralla sitten. Joo. Kiitoksia paljon, että pääsit kertomaan näistä tallipäällikön näkökulmasta, että minkälaista se kilpaileminen on ja minkälaista se toiminta ja sen pyörittäminen siellä joissakin tapauksissa taustalla, mutta toisissa tapauksissa siellä työkalujen kanssa auton alla on. Joo, kyllähän mä monesti se Likasin kaveri on siellä. Likasin kaveri on sinne meidän pilttuussa, että ei tässä niinku olla ravattikaalassa sillä tallipäällikön titteli on vaan tullut siitä, kun tavallaan yrittää johtaa. Niin, johtaa toiminnan käynnistä ja toimintaa vie eteenpäin. Siitä se tulee ja se on hirmu tärkeä rooli siellä myös, että se saadaan se tiimi toimimaan maksimissa sille, että kuljettaja voi toteuttaa työnsä. Kyllä joo, ja iso kiitos siitä Puuhalle ja Mikolle, että he myös sitten, jos mä sanon, että hoidatteko, ei tuu pulinoita, pojat hoitaa. Ja sitten tuosta, eihän se meidän huoltoverkko lopu siihen, että meillä on siellä Puuha ja Mikko ja Samu ja sitten kameran takana sinä Tero. Samallahan siellä on kuljettajan tyttökaveri kotona
Aivan. pessee ajopuvut ja sukat valmiis. Tai minä tiedä pesseekö se, mutta oletan ainakin. Ja pahoin pelkää, että pessee. Ja samanlainen se on mullakin, että kun ne likaiset rötkyt viskataan sinne pesukoneen eteen sitten maanantaina aamuyöstä väsyneenä, niin puhtaana ne tulee. Että kyllä se iso kiitos on jokaisen kotoa. Sama se on Tero, kun sinäkin lähdet sieltä kotoa, niin kyllä se on niin kuin jokaisen vaimoille se mekaanikoiden vaimoille, kuvaajan vaimolle, minun ja kuljettajan, niin kyllä se on niin kuin se kodin roolikin on yllättävän tärkeä. Työnantajien rooli on tärkeä. Että jokainen ymmärtää, se voi pikkusen tulla silmät ristissä se kaveri silloin, eihän se saisi näkyä. Mutta kyllä se tulee. Se tulee maanantaina silmät ristissä se kaveri töihin. Se on selvä. Tai sitten se rupeaa vähän hosumaan silloin tiistaina jo pikkusen siellä työpaikalla, että pitäisi lähteä. Mutta se taas kertoo siitä, että kaverit, mitkä meillä tällä hetkellä on tässä, niin on sitoutuneita. Viime kesänä saatiin myös uusi kokki meidän porukkaa. Totta. Joo, Hintsala Esko. Me syötiin Alastarossa viimeisessä kilpailussa poron. Käydä katsomassa videoita. Joo, siitä kannattaa, meille kannattaa tulla tuki ja sitä pääsee niin meidän VIP-teltaan. Siellä on poronkäristykset itse tehdyillä puolukkahilloilla ja mikä se oli se kanakeitto, en muista, mutta mä en ole syönyt koskaan niin hyvää keittoa. No ei mä tekee aika lähelle samaa, mutta niin. Se on totta. Ja tässä just, tämä oikeastaan tiivistää hyvin sen, että mitä se tallipäällikön rooli siinä mielessä on, että sinä ajattelet myös sen verkoston niin kuin paljon laajempana. Ja sen kaiken handlaaminen. Sieltä on vaimot ja siskot ja veljet ja mitä tahansa se ikinä ukit onkaan. Ja mummut, kaikki. Joo, kaikki on tärkeitä siinä toiminnassa. Ja nyt kun sanoit sen ja hyvin tiivistit, että se lähtee kaikesta siitä ympärillä olevasta. Ja sitten sinun vaan pitää siellä kevään ei nyt ehkä yksinäisinä iltoina, mutta kun siellä sitä autoa rassaat siellä omassa tallissa, niin miettiä, että miten kaikki nämä yhdistellään sopivaksi, että me saadaan maksimitulos. Se on aika, ehkä minä tiivistäisin sen näin. Kyllä, se ei sitä voi paremmin sanoa. Kiitoksia tästä. Kiitoksia. Ja ensi kerralla sitten vieraana on joku ylläri. Katsotaan kuka se on sitten, mutta tiedä vaikka mekaanikko saataisiin paikalle. Kiitoksia tästä. Hyvä, kiitoksia. Oli hyvä. Oli.